Meillä on täällä simulaattori oppimisympäristö, jossa meillä on kaksi simulaattoria, joissa on puutavaranosturiohjelma. Toinen on nelivipuinen perinteinen vipuisuus ja ohjausjärjestelmä. Ja toisessa on sitten hiljalleen yleistyvä ohjausjärjestelmä nosturissa. Eli molemmilla pystytään harjoittelemaan ja harjoituksia meillä on monipuolisesti. Tällä aloitetaan motoriikan opiskelu, eli tällä on turvallista opetella liikkeitä ja turvallista myös tehdä virheitä, koska puiden putoaminen tai muuten väärät liikkeet ei aiheuta vaaratilanteita. Eli tällä opetellaan alkeita ensin ja sen jälkeen siirrytään tuonne oikeaan nosturiin. Tämä antaa jonkun verran palautetta myös sitten suorituksen tehokkuudesta ja käytetystä ajasta. Ja oikealla nosturillakin aloitetaan ensin semmoiset liikerataharjoitukset ja haetaan tuntumaa siitä, mitenkä siellä nosturissa, miltä siellä tuntuu olla. Ja sen jälkeen ruvetaan kuormaamaan oikeita puita ensin tuolla harjoitusalueella. Ja tavoitteena on tietysti sitten, että kun sujuvuutta tulee niin paljon, että on mielekästä lähteä tuonne metsäautoteille, niin sitten ruvetaan kuormaamaan ja oikeita kuljetettavia puita. Ja sitä kautta saadaan toistoja asiaa. Ja tässä tosiaan Tarmo kuormaa nyt nelivipunosturilla pinoista puita ja Miko sitten täällä sähköohjausnosturilla siirtelee puita myöskin. No, opinnot alkaa sillä, että aloitetaan harjoittelu tuolla simulaattoreilla tämän nosturin käyttämisestä ja sitten siirrytään oikeaan nosturiin. Oikeassa nosturissa sitten ensimmäisenä tehdään tämmöisiä turvallisia liikeharjoituksia, eli opetellaan käyttämään liikkeitä oikeassa rytmissä ja oikealla tavalla. Ja kuormataan näitä pölkkyjä päällekkäin, jossa kukaan ei pyydä lisää kierroksia eikä vaadi vauhtia, vaan pyritään siihen oikeaan tekemiseen ja tarkkuuteen. Sitten kun tämä alkaa tuntua tylsältä, niin sitten siirrytään kuormaamaan oikeita puita ja meillä on tässä harjoituspuita. Ja tämä on tosiaan tämä meidän harjoitus antaa välittömän palautteen virheistä sitten. Ja kisaa syntyy siitä, että kuka saa eniten pölkkyjä päällekkäin. Ja tämä on turvalliseksi todettu tapa harjoitella sitä nosturin peruskäyttöä. Me saadaan eri metsäyhtiöiltä puuta niin paljon ajettavaksi kuin me halutaan ja harjoituspuita saadaan kuormata heidän varastoalueilla autoilijat on hyvin myötämielisiä tämän yhteistyön suhteen. Kaverit, jotka on kyvykkäitä ja halukkaita oppimaan, työllistyy alalle. Ala ei välttämättä ilmoita työpaikoista, mutta kun löytyy kaveri, joka on soveltuva, niin työtä löytyy. Seutukunnan autoilijat, eri yhtiöiden sopimusautoilijat, on niitä, joille kuljettajia tehdään. No, minä olen Rantamalla Timo ja kuljetusalan yrittäjä Kemin maasta. Että kuljettajalla on tietenkin semmoinen toive olisi, että se olisi perusasiat, auton hallinta, nosturin hallinta, peruuttamistaidot olisi hanskassa ja pientä semmoista remontintekotaitoa löytyisi esimerkiksi letkun vaihtoa ennen muuta. Ei mitään isoja, että kyllä se työ tietenkin opettaa tekijänsä ajan kanssa. Että kuljettajan pitäisi olla oma toiminen, uskallusta kysyä apua vanhemmilta kuljettajilta ja uskallusta lähteä yksin tänne. Ja siitä se sitten pikkuhiljaa alkaa kehittymään ja karttumaan taidot, että se pääsee asiaan matkaan. Meillä on Lappian kanssa hyvä yhteistyö, että olemme käyttäneet Lappian koulutuspalveluja ammattipätevyysasioissa ja sitten Lappialta on tullut harjoittelijoita meille puuautoon ja rahtipuolelle ja tälläkin hetkellä on kaksi kuljettajaa, jotka on harjoittelijana ollut meille ja ne molemmat on palkattu meille puuautokuljettajiksi.